Tervetuloa Saulus Mediaan. Tänään vieraana on Matti Leisola, bioprosessitekniikan emeritusprofessori. Matilla on noin 40 vuoden kokemus kokeellisen luonnontieteen parista, joten nyt on todellinen asiantuntija haastattelussa. Aiheena on tänään, onko mikrobista ihmiseksi evoluutio mahdollista? Tervetuloa Matti. Kiitos paljon. Evoluutioteoria opettaa, että ihmiset olisivat kehittyneet mikrobeista hirveän pitkässä ajassa eri kehitysvaiheiden kautta. Ja tutkitaanpa nyt tätä aihetta. Ja ensimmäiseksi olisi varmaan syytä selvittää se, että mikä on DNA. No, DNA on oikeastaan jokaisen elämän solun niin kuin ohjelmointikieli. Se on kemiallinen molekyyli, valtavan suuri, pitkä. Korkeammissa organismeissa se on jaettu pieniin kappaleisiin ja sitten se sijaitsee kromosomeissa, että ihmiselläkin on tietty määrä. DNA on ennen kaikkea koodikielellä kirjoitettua kemiallista informaatiota. Sitä voi hyvin verrata meidän suomen kieleen tai tietokoneen koodikieleen. Eli DNA on informaatiopakka. Joo, DNA on valtavan pitkä molekyyli. Okei. No entä geneettinen informaatio, mitä se on? No, geneettinen informaatio on sinne DNAan kirjoitettu. Siitä on oikeastaan noin 60 vuotta, kun oivallettiin, että DNA-molekyyli tai nukleiinihappomolekyyli sisältää viestin, koodin. Siitä lähtien biologinen tutkimus on mennyt valtavin harppauksin eteenpäin, kun me on opittu lukemaan tätä kieltä, me on opittu kirjoittamaan sitä kieltä. Ja nykyisin me pystytään melko nopeasti minkä tahansa elävän olennon koko perinnöllinen aines purkamaan ja kirjoittaa se sitten paperille ja näkemään, mitä siellä on. Eli se on kieltä. Ja se kieli toimii sillä tavalla, että se ensinnäkin se koodaa proteiineja, eli geeni tuottaa proteiineja. Mutta sen lisäksi on valtavasti määrä ohjeita siitä, miten näitä proteiineja käytetään, koska niitä tuotetaan, missä niitä ilmennetään. Eli siellä on ohjeet hyvin pitkälle siitä, miten elävä organismi rakentuu ja miten se toimii. Kyllä. No, te Matti olette tutkinut mikrobeja paljon kokeellisesti. Onko mikrobeissa informaatiota ihmisiä? No, mikrobeissa on informaatiota mikrobeihin. Mutta tietysti mikrobeista löytyy sellaisia geenejä, joita myös meillä on. Otetaan vaikka esimerkiksi bakteereita, löytyy hemoglobiini, joka on meidänkin tärkeä molekyyli. Se sitoo happea ja kuljettaa sitä meidän elimistössä. Yksi epäsuora todiste tälle evoluutioajatukselle onkin se, että kaikkialta eliökunnasta löytyy samanlaisia geenejä, että se viittaisi siihen, että me oltaisiin pitkässä juoksussa itse asiassa saman kehityspolun päässä. Tosin hyvin pitkällä aikaa. Kyllä. Mutta mikrobeissa ei ole informaatiota ihmisen rakentamisessa? Ei tietystikään. Siellä on täsmälleen informaatio mikrobin tekemiseksi. Bakteerit tuottaa bakteerin, homeita, hiivat hiivoja. Okei, no niin. Nyt sitten päästään tähän pointtiin. Eli jos mikrobeissa ei ole informaatiota ihmiseen, ja ihminen on kumminkin evoluutioteorian mukaan kehittynyt mikrobeista, niin nyt täytyy olla olemassa sitten luonnon prosessi, joka tätä informaatiota kehittää, DNA. Siellä täytyy olla, tietysti evoluutioajattelun mukaan, täytyy olla ensinnäkin prosessi, joka synnytti ensimmäiset elävät solut. Tällaista prosessia ei tunneta, ja jokainen tiedemies tunnustaa sen, että me emme tiedä elämän alkuperäistä mitään. Mutta sen jälkeen, kun meillä on ensimmäinen elävä solu, muutamia satoja tai tuhansia geenejä, miten siitä on sitten kehittynyt kaikki muu. Se merkitsee sitä, että meillä täytyisi olla
mekanismi, joka tuottaisi yhä kasvavaa informaatiota, yhä lisää ohjeita. Ja bakteereita ja mikrobeita on voitu tutkia todella hyvin kokeellisesti. No, itse olen tehnyt hyvin paljon työtä bakteerien ja homeiden ja hiivojen kanssa. Ja en voi sanoa, että aikanaan niitä sattumanvaraisesti muokattiin. Eli käyttämällä kemikaaleja tai säteilytystä pystyttiin tekemään mutaatioita, jolloin niiden bakteerien ominaisuuksia saatiin muokattua. Usein saatiin aikaan virheitä, jotka aiheutti sen, että ne alkoi tuottamaan jotakin yhdistettä paljon, sellaista mitä me haluttiin. Ottaa vaikka penisilliini, jota tuottavat nykyisen tuotanto-organismit ehkä 10 000 kertaa enemmän kuin luonnossa oleva home. Sen takia, että säätelykoneisto on vaurioitettu. Moderni geenitekniikka on johtanut siihen, että me pystytään ohjelmoimaan mikroobeja tietyssä mielessä, tekemään jotakin uutta. Viimeisin oma oppilaani, joka väitteli tohtoriksi viime vuonna, niin rakensi maitohappobakteerin, jota tietysti käytetään viidissä, jogurtissa, piimässä, niin vei sinne lisää informaatiota, niin että maitohappobakteerit eli ksylitolia. Ja on ollut mukana seuraamassa projektia, jossa on muutettu kolibakteeri niin, että se tekee farkkujen indikosinistä väriä. Mut silloin näitä on älykkäästi ohjelmoitu. Okei, eli evoluutioteorin moottoreina pidetään mutaatiota ja luonnonvoimaa. Että nämä olisi niin kuin evoluutioteorian mukaisen kehityksen niin kuin takana. Käydäänpä läpi hieman näitä. Mikä on mutaatio kokeellisen luonnontieteen havaintojen valossa? No, mutaatioitahan tapahtuu jokaisessa sovussa koko ajan. Se tarkoittaa, että siinä koodikielessä tapahtuu joku muutos. Se voi olla kirjain lisää tai kirjain pois tai kirjaiden paikkojen vaihtaminen tai kokonaisien pätkien poistuminen tai siirtyminen. Solussa on kuitenkin mekanismi, joka koko ajan korjaa ja etsii virheitä ja pyrkii estämään kaikkia mahdollisia mutaatioita. Tämä ajatus, että mutaatio ja valinta on evoluution takana, on oikeastaan jo vanhentunut käsitys. Ei kovin moni siihen enää usko, koska meillä on ihan tarpeeksi näyttöä siitä, että mutaatiot on virheitä, eikä ne pysty tekemään sitä uutta, mitä niiden sanotaan tekemään. Uudempi ajatus on se, että säätelygeenit, jotka vastaa siitä, että meistä tulee niin kuin ihminen, kun solu hedelmöityy, että ne olisi ja muutokset siellä ohjaisivat tätä muutosta ja evoluutiota. Mutta itse asiassa tämäkin ajatus on viime aikoina joutunut vastatuuleen, koska kokonaan uusi havainto on se, että jokaisen eliön perimässä on iso joukko täysin uusia geenejä, joita ei missään muualla ole, jotka vastaa siitä, että nämä eliöt on erilaisia. Ja tällä hetkellä iso kysymys onkin, että mistä koko ajan evoluution aikana olisi tullut täysin uusia geenejä, joista ei missään muualla. Ja tähän kysymykseen ei ole mitään vastausta, koska se on ihan yhtä vaikea kysymys, mistä ensimmäinen geeni tuli. Ja me ollaan vähän niin kuin pimeässä. Luin juuri tällä viikolla yhden maailman kuuluisimman kemistin James Turren kommentin, ja hän sanoi, että yksikään luonnontieteilijä ei ymmärrä makroevoluutiota. Ei ole olemassa sellaista ihmistä, joka pystyisi sen selittämään. Ja hän sanoi, että hän on keskustellut nobelistien kanssa ja National Science Academyn jäsenten kanssa, ja kaikki kahden kesken myöntää, ei mennä mitään hajua. Mutta julkisesti sitä ei voi myöntää, koska evoluutio muodostaa tavallaan länsimaisen ihmisen perususkomuksen, joka rakentuu kaikki. Ja silloin kun yhteiskunnassa on joku perususkonto, niin sitähän ei voikaan kritisoida. Se on ihan sama kuin menet islamilaiseen maailmaan ja sanot Koranin puppua, niin sitä ei voi sanoa julkisesti. Ja meidän uskonnoksi on tullut tämä darwinistinen naturalismi. Kaikki on syntynyt tällä tavalla. Jokaisen kulttuurin on oma luomiskertomus. Ja tämä on nykyisin meidän luomiskertomus. Okei. Eli mutaatio on aina virhe.
Mutta kumminkin kuulee, että on olemassa hyödyllisiä mutaatioita. Mikä on tämmöinen hyödyllinen mutaatio? No, hyödyllinen mutaatio on sellainen, että se virhe jossakin poikkeustilanteissa auttaa kyseistä organismia selviytymään. Yksi esimerkki on esimerkiksi antibioottiresistenssi, vastustuskyky antibiootteja. Kun ihmisille tai eläimille annetaan antibiootteja, niin ne periaatteessa pysyy terveenä, koska ne tappaa bakteerit. Mutta nyt bakteerit pystyy jossakin tapauksessa jopa ohjelmoidusti tekemään mutaatioita niin, että ne selviää antibioottien läsnäolossa. Eli siellä tapahtuu virhe. Ei niin, että se olisi hyödyllinen sille bakteerille silloin, kun antibiootteja ei ole, mutta se virhe estää antibiootin toimintaa. Eli bakteeri on tavallaan ohjelmoitu sellaisesti, että pystyy joustavasti mukautumaan ympäristöön. Eli se on paljon kompleksimpi kuin bakteeri, joka ei pysty sitä. Mä olen itse tutkinut sokereita, sokeriaineenvaihduntaa, hyvinkin kauan. Ja meillä on sellaisia organismeja, jotka ei pysty esimerkiksi käyttämään ksylitolia. Kaikki tuntee ksylitolia. Organismit annetaan ksylitolia, se kuolee. Mutta kun meillä on paljon bakteereita, niin aina joskus tulee mutaatio, joka alkaakin käyttää sitä ksylitolia. Näitä havaintoja käytettiin ja edelleen käytetään todistamaan, että evoluutio on totta. Koska bakteerissa ominaisuudet, jota sillä aikaisemmin ei ollut. Mutta nyt pystytään katsomaan molekyylitasolla, mistä tämä ominaisuus tulee. Ja se on jälleen pieni virhemutaatio rakenteessa, joka tekee sen, että solu pystyy ottamaan ksylitolin ja alkaa käyttää sitä. Koska siellä on koneisto, joka käyttää ksylitolille hyvin lähisukulaisia yhdisteitä. Eli periaatteessa se ominaisuus oli olemassa? Pieni viilaus olemassa olevasta ominaisuudesta ja tämä hyvin samanlainen molekyyli käy. Eli mutaatio ei kehittänyt uutta ominaisuutta, se vain toi jo olemassa olevan ominaisuuden esille, niin että sitä voitiin käyttää. Juuri tällä tavalla. Kyllä. No, onko luonnonvalinnalla kykyä luoda sellaista informaatiota, mitä kehitysoppi vaatisi toimijaksi? No, termihän jo kertoo, että kysymys on valitsemisesta. Eli joku on tehnyt jotakin, jolloin valitaan. Ajatus on se, että luonnossa on prosesseja, jotka tuottaa uutta, josta luonnonvalinta valitsee parempi. No, kaikki esimerkit tästä luonnonvalinnasta on hyvinkin, voisi sanoa, vaatimattomia. Se, että perhosten väri vaihtelee tai lintujen nokan koko vaihtelee tai pigmenttimäärä vaihtelee jossakin ja sitten tietyissä olosuhteissa tapahtuu jonkinlaista valintaa. Kyllä luonnossa tapahtuu valintaa, mutta ainoastaan sillä perusteella, mitä nämä luonnolliset muunnokset saavat aikaan. Ei luonnonvalinta synnytä eikä tuota mitään uutta. Se on oikeastaan aivan hassu ajatus, mutta voi sanoa, että 50-60 vuotta sitten se oli kuin kiveen hakattu, että luonnon valinta on kuin kapellimestari, joka muuttaa orkesterin sekaiset äänet yhtäkkiä kauniiksi sinfoniaksi. Luonnon valinta on vähän sellainen, sillä annetaan ihan persoonallisia ominaisuuksia jopa. Ja sanotaan, että ihmisen tekevä keinollinen valinta, älykäs valinta, olisi sama, mitä luonnossa tapahtuu. Ja ihminenhän on pystynyt tekemään paljon asioita. Eli valitsemaan ominaisuuksia, joita on jo olemassa. Sokerijuurikas tuottaa nykyään 4 kertaa enemmän sokeria kuin se ensimmäinen villisokerijuurikas. Ajatellaan kaikenlaisia kasvilajeja ja mansikoita ja perunoita ja porkkanoita, mitä tahansa, korvokkeja. Eli luonnossa on asioita, joita ihminen voi älyllisesti valiten parantaa. Lampaat tuottaa enemmän villaa, lehmät tuottaa enemmän maitoa. Mutta lehmät ei tuota hunajaa. Se olisi jotain uutta. No, eli luonnon valinta, niin kuin nimikin sanoo, valitsee jo olemassa olevasta informaatiosta. Niin tällöinhän tämä valinta on niin kuin informaatiota hävittävä prosessi.
No valinta ei välttämättä ole hävittävä. Kyllähän on, on tilanteita, joissa joku ominaisuus on todella hyödyllinen. Hyödyllinen, jolloin se valinta vahvistaa sitä ominaisuutta. Sellainen standardiesimerkki on Galapagossaarten sirkku. Kun on kuiva kausi ja siemenet on kovia, niin isonokkaiset linnut pystyy syömään paremmin, joten niiden määrä kasvaa populaatiossa. Sitten kun normaali kausi, niin se tasapainottuu jälleen. Silloin pieni nokkasetkin pystyy syömään pehmeämpiä siemeniä. Eli luonto valitsee, toisin sanoen, luonto on joustava, pystyy sopeutumaan. Mutta se on aivan eri asia kuin, että se kehittyisi kohti korkeampia sfäärejä. Sopeutuminen on erittäin hieno tapa, jolla luonnossa elävä olento säilyy hengissä huolimatta äärikuivuudesta, äärikylmyydestä, erilaisista olosuhteista, myrkyistä ja niin poispäin. Yksi esimerkki on vaikka, että eläinrehuissa pitkään syötettiin antibiootteja eläimille koko ajan, koska tällä tavalla eläimet pysyivät terveempiä. Mutta nyt mikrobit aiheutti sairauksia. Siellä alkoikin lisääntyä ne, jotka pystyivät taistelemaan antibiootteja vastaan. Joten se antibioottien käyttö oli haitallista. Ja tällä hetkellä suuri ongelma on se, että yhä enemmän on tautia aiheuttavia mikroorganismeja, jotka on vastustuskykyisiä lähes kaikille antibiootteille. Voidaanko ajatella niin, että luonnon valinta on olemassa kantapopulaatio, jossa on tietyn verran informaatiota, kun luonnon valinta siitä valitsee kelpoisimmat jatkoon, niin, nämä, niin se samalla hylkää tiettyä aineista siitä, jotka sitten voi hävitä koko populaatiosta. No se on mahdollista ja näinhän on tapahtunut tietysti jalostustyön tuloksena, kun on pitkään jalostettu vaikka viljalajikkeita, niin on huomattu, että niissä tapahtuu myös heikkenemistä ja nyt yritetään löytää niin alkuperäisiä ominaisuuksia. Koirarodut on paras esimerkki. Pitkälle jalostetut koirat, jotka on jo sairaita, joilla vaikka nahkarokkuu tai kasvot on mittanassa, ne ei pysty hengittämään kunnolla, puudokkilla on vaikeuksia, lähettää koko ajan. Se on osoitus siitä, että koirarotujen jalostaminen on johtanut siihen, että monia hyviä ominaisuuksia on menetetty. On kysymys aina niin kuin degeneraatiosta. Okei, pointti oli se, että luonnonvalinnalla ei ole kykyä kehittää evoluution tarvitsemaa informaatiota. Luonnonvalinnalla ei ole minkäänlaista kykyä. Hyvä. No entä sitten rekombinaatio? Mitä se tarkoittaa? No se, siinä tapauksessa puhutaan geenien tasolla tapahtuvista ominaisuuksien yhdistelmistä. Ei sen kummallisesta. Silloin kun meillä on suullista lisääntymistä, niin itse asiassa tapahtuu se, että molempien vanhempien geenit yhdistyvät. Ja sieltä silloin korjautuu esimerkiksi virheitä, joita toinen tuo mukanaan. Mutta se ei tietysti tuo mitään uutta. Okei, eli rekombinaatiollakaan ei voida perustella evoluutioteoriaa. Ei voida, se on vain olemassa olevan yhdistelmistä. Ja sitten tämä, että mehän havaitaan jo olemassa, niin kuin eliössä, paljon muuntelua. Mutta tämä muuntelun suunta on juuri tämmöistä jo olemassa olevan informaation erilaisia variaatioita. Evoluutioajattelun mukaan oikeastaan kaikki muuntelu on evoluutiota. Ja siinä on tavallaan tietynlainen ajatusvirhe. Kun otetaan esimerkiksi vaikka tämä, minkä mä jatkuvasti törmään, että tietty verisairaus nimeltä sirppisoluanemia on esimerkki evoluutiosta, koska joissakin tapauksissa saattaa ihmistä selviämään hengissä silloin, kun on malarialoisia paikalla. Mutta samaa logiikkaa käyttäen, kun mä ajan auton seinään, niin se on muuntunut, mutta se ei ole parantunut, se on muuttunut. Kyllä. No entä sitten, kehittyykö ihminen DNA-tasolla vai rappeutuuko ihminen? No ihminen on hyvin vaikea koekaneen, tietysti kun meidän sukupolvi on mitä on.
parikymmentä vuotta helposti nykyisin, taitaa olla paljon enemmänkin, eikä me voida suoraan tutkia ihmistä ja ottaa koenäytteitä. Mutta on ihan selvää, että meillä on yhä enemmän havaintoja siitä, että ihmisessä perinnölliset sairaudet lisääntyvät. On paljon sellaisia asioita, joita ei ennen oikeastaan paljon ollutkaan. Yksi esimerkki on silmälasit, likinäköisyys, joka tietyllä todennäköisyyden periytyy eteenpäin. Ja meidän perheessä on käynyt juuri niin, että se meni lähes optimaalisesti, että kolme lasta on likinäköisiä ja yksi ei. Mutta todennäköisesti siitä eteenpäin se likinäköisyys voi lisääntyä. Ja tällaisia sairauksia ja esimerkkejä on paljon. On olemassa Suomessa varsinkin eristyneet pieniä populaatioita. Jotkut sairaudet tyypillisesti leimaa sen kyseisen kylän lähes kaikki asukkaat. Eli meillä on näyttöä siitä, että ongelmat lisääntyy. Meillä on näyttöä siitä, että ihminen kehittyy mihinkään parempaan suuntaan. Ja onko tämä näyttö myös samanlaista bakteeri- ja mikrobitasolla? Mitähän tuossa sanoisin? Bakteerithan on sellaisia, että ne ei lisäänny sumullisesti, vaan ne kopioituu. Ne kopioi itseään, jolloin ne kopioi tietysti virheitäkin myös. Mutta populaatiot on niin valtavia, että virheitä sisältävät tietysti vähtelevät. Poistuvat, mutta kokonaisuutena varmasti sama pelisääntö pätee sielläkin. Eli virheitä tulee kuormaan enemmän. Ne näkyy vain nopeammin eläimissä, jossa populaatio on niin pieni. Ja totta kai ihmisessä sen takia, että niin sanottu heikkojen karsiminen ei tapahdu, vaan ihminen on se, joka pyrkii heikkoja auttamaan. Kehittämään lääkkeitä, geeniterapioita, niin että ihminen selviytyisi ja eläisi mahdollisimman pitkään. Jolloin moni on sitä mieltä, että luonnonvalinta ei enää pelaa, koska kaikki heikotkin auttaa eteenpäin. No eli onko nyt olemassa prosessia, joka voisi auttaa hypoteettista evoluutiota, koska mitä käytiin läpi, niin mikään näistä prosesseista ei mahdollista evoluutioteorian mukaista kehitystä. Kokeellisen luonnontieteen havaintojen mukaan. Tämä evoluutio-sana on epämääräinen ja sen pitäisi aina määritellä, mitä se tarkoittaa. Jos evoluutio tarkoittaa muuntelua, niin kuin se koulukirjoissa kerrotaan, tapahtuu muuntelua, niin sitähän tapahtuu ja sen me voimme havaita. Mutta evoluutioteoria edellyttää se, että olisi mekanismi, joka synnyttäisi uutta informaatiota ja viestintää. Se ymmärrys ja kokemus, mikä mulla on luonnontieteestä ja geenitekniikasta ja entsyymeistä, vahvasti viittaa siihen, että ei ole olemassa mekanismia, joka synnyttäisi uutta informaatiota. On olemassa mekanismia, jotka modifioi ja muokkaa olemassa olevaa informaatiota. No en sunkaan ole ainoa, joka näin ajattelee. Weizmann-instituutissa Israelissa on muutamia huippuproteiinikemistejä, jotka on tutkinut ja miettinyt, mistä tulee uudet entsyymiaktiivisuudet. Ja he sanoivat, että uuden entsyymiaktiivisuuden synty on lähes ihme. Eli on hyvin helppo ymmärtää, että jos on olemassa joku aktiivisuus, niin sitä voidaan kehittää. Eli jos on olemassa ominaisuus, sitä voidaan kehittää, mutta mistä se ominaisuus on tullut, sitä me en tiedä. Tässä on tämän hetken luonnontieteen ymmärrys. Mutta totta kai on olemassa evoluutiofilosofia, evoluutioteoria, evoluutiotarinoita, miten ehkä sittenkin joskus jotain on tapahtunut. Mutta meillä on näyttöä, että näin on todella tapahtunut. Ja silloin on uskomuksia. Käydäänpä vielä sitten selvennykseksi nopeasti läpi, että evoluutio, Sillä on periaatteessa annettu kaksi eri merkitystä, eli tämä muuntelu, jota havaitaan luonnossa, sitä kutsutaan evoluutioksi, vaikka se olisi tasoa, koppis menettää siipensä. Sekin on evoluutio, vaikka jo olemassa oleva ominaisuus hävitetään siitä. Joo. Ja sitten samalla evoluutiolla tarkoitetaan evoluutioteoria mukaista kehitystä, missä mikrobeista olisi kehittynyt ihminen pitkässä. Mutta nämä ovat niin kuin biologisella tasolla kaksi täysin erilaista prosessia.
tällä muuntelulla, jota me luonnossa havaitaan, niin se ei mitenkään voi kehittää tätä evoluutioteorian niin mukaista kehitystä. Se ei saa sitä aikaiseksi. Muuntelu, jota luonnossa havaitaan, niin se periaatteessa on niin kuin, kulkee täysin toiseen suuntaan kuin tämä evoluutioteoria. Hypoteettinen oletus. Mä otan kaksi esimerkkiä, jotka juuri äskettäin luin Suomen Kuvalehdessä. Viime viikolla oli tällainen tarina, että evoluutio kehittää influenssavirusta koko ajan. Ja nyt tutkijat on huomannut, että siinä viruksessa oleva tietty molekyyli muuntuu koko ajan. Tämän molekyylin avulla tämä virus pääsee meidän soluihin. Ja siitä käytettiin termiä evoluutio. Sehän ei ollut mitään muuta kuin viruksen muuntelua. Toinen, mikä oli joku aika sitten myös Suomen Kuvalehdessä, todettiin, että vanhat miehet edistää evoluutiota, koska niiden siittiössä on paljon enemmän mutaatioita kuin nuorilla miehillä. No, saman teorian mukaan sitten olisi hyvä säteilyttää ja ennen muuta tehdä näille siittiöille tai saada lapsia pelkästään vanhojen miesten spermasta. Eli ajatus on hassu, mutta hyvin sopiva tähän meidän yhteiskuntaa hallitsemaan, kun evoluutio uskoo. Virheet vie evoluutiota eteenpäin. Okei. No, koska nyt ollaan havaittu, että ei ole olemassa kokeellisen luonnontieteen havaintoa prosessista, joka mahdollistaisi evoluutioteorian mukaisen kehityksen, niin mikä on kokeellisen luonnontieteen havaintojen valossa informaation alkuperä? No, meillähän ei ole mitään muuta tietoa informaation alkuperästä, kun se on aina johdettavissa älykkyyteen. Sen takana on älykäs lähde. Piste. No, voisitko lyhyesti, Matti, kuvata, miten Raamatun luominen sopii kokeelliseen luonnontieteen havaintoon? No, Raamatun ajatus lähtee siitä, että alussa oli informaatio, alussa oli sana, alussa oli logos. Ja koko todellisuushan on heijastusta tästä logoksesta, informaatiosta, matemaattisia pelisääntöjä, täynnä on meidän ohjelmassa. Se sopii erittäin hyvin siihen. Kyllä. No, miksi usko luomiseen on tärkeää kristityllä? No, se on yksi näistä suurista perusasioista, joilla kristitty usko on luominen, on lankeaminen, on lunastaminen. Ja jos me luovutaan luomisesta, niin kaikki muukin jää merkityksettömästi. Suurin ihme on tietysti se, että Jumala luovi kaiken. Mikä on maailman tärkein asia? Mikä on maailman tärkein asia? Jos sitä kysyttää, niin minun mielestä ihmisen suhde luojaansa. Tai tämän suhteen löytyy. Kiitos asettelusta, Matti.